usko, että VPS pääsee mitaleille tänä vuonna? Kyllä, on hyvät saumat. Minkä värissä tulee? No, saadaan olla tyytyväisiä, jos bronssikin tulee. Jaa, tiukkaa tulee, mutta voi jo toivoa. Minkä värissä luulet, että tulis? No, se on bronssi, jos se tulee. No siinä ja siinä. Nämä kaksi seuraavaa ottelua vaikuttaa aika paljon. Mitä tää pitäisi voittaa ja SJK. Minkä värissä tulee? Todennäköisesti bronssia. Se oli ihan hyvä saavutus. Okei, okay. Tulta Toivottavasti.